No niin, meikänen lataa tästä videon nytte YouTubeen. Tossa jo ihmeteltiin, että eikö mun äämyvide, eikö tuu video. Ja mä rupesin tässä imuroimaan. Meikänen sanoo aikaa imuroida. Täällä imuroidaan täällä. Kello tulee yksi, mutta täällä on semmonen hiki tulee imuroidessa, että ette voi kuvitellakaan, kuinka hiki tulee. Aivan hiki, aivan hiestä märkä. Miten siivoaminenkin voi olla tällaista, että sä hikoilet kuin mikäkin siivotessa? Vaan kauta, kun hiki tulee. En olisi voinut kuvitella, että siivoaminenkin hiostaa. Kun siivoo, niin sulla on semmoinen hiki, että ei ole mitään rajaa. Mutta ei sille vaan voi mitään. Se on sitä elämää, se on. Näin. Se olisi kyllä hyvä, jos ei hikoilisi ollenkaan. Elimistö olisi semmoinen, että vaikka sä teet kuinka hommia ja painautat menemään, niin sä et hikoilisi ollenkaan, niin se olisi ihan mukavaa, kun se olisi aina viileä, aina semmoinen sopivan viileä. Ei tarvitsisi hikoilla yhtään tämmöistä, että hike ei kestä tätä soijan pukkaamista, eikä sitä erkkikään. Semmoinen tapaus tällä kertaa. Täällä laitetaan videot tulemaan ja siivoamiset jatkuu. Mä hetken tossa pidän hengähdystauon, kun mä on niin semmoinen olo, että ei jaksa enää siivoa kauheasti. Pitäis vielä makuuhuoneen lattiakin imuroida, niin kun ei vaan kertakaikkiaan jaksaa. Tää käy niin, tää siivoaminen on kyllä sellaista, että sitä ei jaksa. Ei vaan kertakaikkiaan jaksa. Täytyy pitää kunnon taukoja, että taas jaksaa siivotakin. Mut joo, ei tässä nyt mitään sen ihmeempää, niin tällä kertaa. Joo, laitetaan tää. Tosta sitten pistetään menemään, niin noin, nyt lähti video tulemaan ja laitetaan tääkin sitten ihan justiin tulemaan sitten. Tiedät, kun videoita katselet, niin on videot tulleet ja meikäläinen on siivoillut ja näin poispäin. Mut joo, mä rupeen siivoileen ja jatkan tässä vielä hetken, mutta kyllä mä kunnon siivoustauon täytyy siivous. Hengähdystauko pitää juoda kahvia ja tällaista, niin tällaista. Joku luuli, että mä juon energiajuomia. Mä vaan tein hauskan kuvan siitä, että juon tämmöistä. Kyllä mä nyt yhden nappasin naamariin, mutta mun ainoa mitä juomia mä yleensä juon, niin on toi. Vissy. Toi Hartwallin vissu on se ainoa oikea juoma, mitä mä juon. Ja sitten jos mä juon jotain muuta, niin se on vesi. Vissy ja vesi vanha voitehista. Ne on parhaat. Vissy ja vesi, ne on parhaat janojuomat on. Että näin. Mut joo, mä jatkan tästä pientä pölyjen pyyhintää. Kun pölyt lattiolta pois, niin on mukavampi olla taas tässä, kun on pölyt pois lattiolta, niin on paljon mukavampaa. Niin. Täytyy hengähtää ennen kuin saada toi hiki pois, niin täytyy mennä parvekkeiden hetkeksi hengähtää, niin kuin saatu hie. Tai sitten mä menen tähän tuulen, menen tän alle sitten, että jos tää saisi tätä hikeä vähän loitommaksi tätä, kun mä tässä on tän alla, niin näihin kuvia tunnelemiin. Hikee pukkaa, kun siivotaan. Hikoiletko sinä runsaasti, kun siivoilet? Näihin kuviin ja tunnelemiin. Täällä ainakin ollaan semmoisessa hiessä, että ei kertakaikkiaan vaan jaksa siivota kauheasti näihin kuviin ja tunnelmiin.